teillä olisi puheenvuoro jäljellä vastavoimasta Joonas Mitiku, Aleksi Norman tulisi pitämään puheenvuoron, juontaja taas kujalla niin kuin yleensä. Ole hyvä, Aleksi. Ollaan vähän tämmöisessä improv-meiningissä. Ja mulla on Karmo. Eikö sopii? Ollaan tosiaan kokoonnuttu tänne, ei köyhiä vastakkain, ja mikä parempi paikka kuin tää. Porilaisin sanoin, tähän ollaan tultu. Tuolla on natsileiri ja täällä on turvapaikanhakijoiden leiri. Ja tämähän on jatkunut Helsingissä. Itse asiassa pitkään, oikeastaan voisi sanoa tämmösen äärioikeistolaisen politiikan tulosta, joka alkaa jostain 70-luvulta ja kulminoituu jonnekin sinne 90-luvun uusliberalismiin, ja täällä nyt ollaan tänään. Tämä hallitus on oikeastaan aina vaan pahempi sen vuoksi, että sitä vahvistaa tämmöinen, tai vahvisti ainakin, perussuomalaiset, jotka pyrkii asettamaan köyhiä vastakkain ja pyrkii maskeeraamaan sitä sortoa, joka on ilmeistä. Mutta niin kuin näkyy, niin meillä on enemmistö täällä puolella. Ja mä uskon vahvasti, että me tullaan tässä hallituksen kaatamisessa vielä onnistumaan. Ja vastavoiman on nimenomaan tultava työläisten ja osattomien, yliopistolaisten ja duunareiden yhteistyöstä. Kaikkia tarvitaan. Työpaikoilla ei jakseta enää tämmöistä kikymeininkiä. On aika vaatia palkankorotuksia. Ja ne palkankorotukset ei, niin kuin hallitus sanoo, niin ole karsimassa kenenkään työpaikkoja. Se on ainoastaan sitä, että työläinen saa isomman osan siitä kakusta, joka muuten menee ulkomaisten sijoittajien taskuun. Tällaisessa kasvavan talouden tilanteessa, tämmöisissä palkattoman työkokeilun laajentamisissa ja työllisyystöissä periaatteessa ei ole mitään järkeä. Se on puhdasta ideologista sortoa, jolla pyritään pitämään köyhät karsinassansa. On aika kohdistaa se oikeutettu viha, mikä on syntynyt tässä 20 vuoden kuluessa, niin oikeaan paikkaan. Ei tässä näiden kahden leirin välillä, vaan tonne. Sinne, mistä se, kuka on meitä vääryystä kohdellut ja kuka on meitä sortanut. Hallitus ulos! Hallitus ulos! Hallitus ulos! Hallitus ulos! Vie perver mukanas! Vie perver mukanas! Kiitos. Kiitos paljon, Aleksi Norman. Kun nyt päästiin taas huutamisen makuun, niin huudetaanpa muutamaa huutoa, joista yksi voisi olla. Tämä on nyt ehkä sellainen mun ATAK-taustasta lähtevä ratkaisukeskeinen ehdotus. Voi olla, että te allekirjoita tätä, mutta tämä on ainakin se, mitä mä esittäisin. Verottakaa rikkaita! Verottakaa rikkaita! Älkää viekö heikoilta! Älkää viekö heikoilta! Verottakaa rikkaita! Verottakaa rikkaita! Älkää viekö heikoilta! Älkää viekö heikoilta! Hei! Ja sieltä osallistutaan kaukaa. Hei, me ilmeisesti kuulutaan jo kauas. Aika hienoa. Mahtavaa. Jatketaan tällä huudolla, millä aloitettiin tänään. Viime lama opetti! Viime lama opetti! Säästöt tulee kalliiksi! Säästöt tulee kalliiksi! Viime lama opetti! Viime lama opetti! Säästöt tulee kalliiksi! Säästöt tulee kalliiksi! Käyttäkää nyt järkeä! Käyttäkää nyt järkeä! Näin ei tule säästöjä! Näin.